Hei, tervetuloa kuuntelemaan Kokkästejä. Meillä on täällä tuttuun tapaan studiolla Jasko ja Vinski ja melkein jo vakio vieraaksi tullut Helinä Keiju. Helinä Keiju. Ei lähde kulumallakaan. Aina uudelleen ja uudelleen. Perhana soikoon. Tänään meidän ajatus olisi vähän jutella siitä meidän lempiaiheesta. Ja, mistäs Vinskillä on puute elämässä? Osaako Helkky sanoa? En mä tiedä. Sano seksistä suoraan. varmaan. Seksistähän mulla on tietenkin. Seksistä on aina puute tai kyse ja pillu mielessä. Terveisiä äitilleni. Mä sanoin viikko sitten äitille, kun se oli mulle kommentoi näistä jaksoista jotain ja mä olin vaan silleen, että hei, ei sun tarvi katsoa. Ja jälleen kerran, tää on nyt sellainen jakso, minkä Arja sä voit pistää pois, jos mä luulen. Kannattaa pistää pois. Mä suosittelen pistämään pois. Tämä aloitus oli nyt niin vahva, että mua vähän pelottaa myös. Meillä on ollut semmoinen jakso, mitä me joskus tehtiin, joka itse asiassa aika menestynyt jakso, että mitä miehet oikeasti haluavat naisiltansa, mutta eivät sano ääneen. Ja totta kai siihen aina tulee kommentteja. Niin, mutta miksi te ette tee toisinpäin näin? Ja totuushan on se, että me olemme miehiä, ja se oli Q&A, ja miehet vastasi siihen. Niin nyt meillä on asiantuntija, itse nainen, tässä kertomassa. Kokonainen jakso nainen tulee kertomaan meille, että mitä naiset oikeasti haluavat miehiltänsä, mutta eivät sano ääneen. Ja sitten meillä on kaikki, mitä mä tänään sanon, on absoluuttisia totuuksia. Siis totta kai niin kun ei ole mitään muita teitä kuin se, miten minä kerron näiden asioiden. Siis nyt ollaan asia ytimessä. Just näin. Ja sitten meillä on tässä meidän niin kuin absoluuttisiin faktoihin perustuva työkalu tässä, jolla me voidaan korjata aina, että kun siinä on se eri, että mikä niin kuin sytyttää naista, mikä saa oikein se kipinän. Ja sitten on yleensä se, mitä naiset kertoo, että millaista kohtelua he haluaa mieheltänsä. Ja meidän mielestä ei ole sama asia, mutta meillä on jaksot tästä kokonaan, me linkataan se tuohon alle. Voitte mennä katsoa sieltä, niin kuin jos haluatte kaavioon tutustua tarkemmin, mutta on tässä mukana, millä me voidaan haastaa, jos tulee jotain haastetaan. Mutta Helkky, mitä naiset haluaa miehiltänsä, mutta eivät uskalla sanoa ääneen? Mun teidän mieli sanoa tähän, että seksiä, koska ei oikeasti. Siis toi on oikeasti, mä sanon, mä oon vasta vähän myöhemmin liian tajunnut se, että se bullshit, mitä mulle on lapsuudesta selitetty, että naiset ei halua seksiä. Naiset haluaa seksiä. Naiset haluaa munaa. Mun isäni aina sanoi, että kuule maailma pyörii sille, että on keppi ja on renkeli ja ne molemmat haluaa toisiaan. Silleen maailma pyörii. Mä en uskonut vaan. Nyt Helkky kertoo meille. Mistä hän kertoo, että mä en halua munaa. Pelkästään? Niin ihan pelkästään vaan. Ei oikeasti. Onko sillä koolla väliä? No kyllä sillä itse asiassa on. Eikä ole paskaa jauha. Kyllä sillä vähän on. Miten tämä nyt meni heti tälle linjalle perään soikoon? Mä olin heti aivan levottomaksi. Mun kysymys, mä viikko sitten tajusin, että koolla on väliä, mutta... Viikko sitten joo, vasta? vasta viikko sitten. No hei. Mikä ikinä sä oli? Mä oon 13. 35-vuotias, mutta viikko sitten tajusin, mutta kun mä oon aina ajatellut, että sillä on väliä vaan niinku omaan psyykkeeseen ja että se on vähän sellainen niinku, tiedätkö, pukuhuonekeskustelu, että miehet keskenään kokee pahaa omatuntoa, että mä en ole riittävä verrattuna muihin. Mutta vasta viikko sitten mä tajusin, että naisiakin kiinnostaa se, että naiset, mä luulen, siis tää on mun kysymys, pitävätkö naiset samalla lailla kuin miehet pitää vaikka rintaa tai peppua viehättävänä, sille mä halun niin pitääkö niinku eri kokosta sukuelintä viehättävänä? Joo. Ja mä niinku, kyllä. Joo, tai ainakin omakohtaisesta kokemuksesta, niin kyllä. Ja oot varmaan sulla on kuullut, naispuolisia ystäviäkin, jonka kanssa ehkä juttelette. On, ja siis sehän siinä on tavallaan hauskaa, että ajatellaan aina, että äijät puhuu aina äijien juttuja, puhutaan tisseistä ja perseistä, jos nyt mennään tälle linjalle, mutta faktahan on se, että kyllähän naiset puhuu kullien koosta. Siis onko se ihan sellaista, että sulla vaikka on miesystävä ja kerroksä sä sun kavereille, että millainen meisseli sun miehellä on? No, joo. Tämä on tieto, tää on se ei ole silleen, että se ei ole niinku, kaikki on tietoisia tässä, niinku, että se niinku ei ole sellainen, tiedätkö, naientu salaisuus. Ei vaan. Mutta mua nyt kiinnostaa se, ettei me ihan liikaa tämmöisiksi meisselijutuiksi ja näin, vaikka ei siinäkään mitään, mutta mitkä sitten oikeasti on sellaisia asioita, jotka nyt ei puhuta siitä, että millaista kohtelua sä haluat mieheltä, joka on sun mielestä jo kuuma, vaan mitkä on ne asiat, jotka tekee miehestä kuuman. Kun
me huomataan, että on tietyllä, ja mun teoria on ainakin semmoinen, että naiset ei oikeasti helposti halua sanoa ääneen. Naisilla on paljon helpompi sanoa, että millaista kohtelua he haluaa mieheltänsä. Että se on loistaa se joku meemi, kun Henry Cavillilta kysytään, että hei, mitä sä saat nämä kaikki naiset treffeillä? No, mä vaan kysyn, että lähteekö ne? Ja totta kai ne lähtee, mutta sitten se on helppo, jos sä oot Henry Cavill, mutta pointti tässä on, että jos sä et ole, niin tämä ei toimi. Niin mitkä on ne, kerro meille joitain asioita, mitkä tekee miehestä naisen silmissä haluttavan. No se, että sä olet terveellä tavalla esimerkiksi itsevarma. Me puhuttiin joskus aiemmassa jaksossa, missä mä olin vieraana, puhuttiin siitä, että mä itse koen, että mä en aika ikinä ole syttynyt mistään väsykkämiehistä. Että tavallaan siellä pitää olla semmoinen terve, hyvä itsevarmuus, koska tavallaan totta kai ihan samalla tavalla kuin varmasti miehet vähän saattaa seksuaalisoida myöskin naisia ja totta kai viehättyy naisista, viehättyy rinnoista, ulkomuodosta, kaikesta, niin myöskin nainen miettii miehistä, että okei, millainen toi on sängyssä. Niin kaikki semmoinen itsevarmuus mun mielestä liittää juurensa siihen puoleen, mutta se riittää, niin kuin, mikä se sana on? Se myöskin juontaa juurensa, se on oikea sana, juontaa juurensa myöskin tavallaan siihen, että kun sä oot itsevarma, sä olet seksuaalisesti haluttava, mutta sitten sussa on tavallaan ne muutkin kerrokset siellä. Yleensä silloin, kun sä oot itsevarma, niin sulla on elämä silleen aika hyvin hanskassa. Sulla on niinku peruselämän asiat hanskassa, sulla on vaikka duuni, sä pidät itsestäsi huolta. Usein silloin tavallaan, kun sä oot terveellä tavalla itsevarma, niin sussa on semmoista turvallisuutta, sussa on maskuliinisuutta. Terveen itsevarmuuden taakse kätkeytyy niin kuin tosi monia hyviä asioita. Ja mä en niin kuin jotenkin usko, että ulkonäköhän on toki siis jo tosi tärkeä asia, mutta tosi moni mies, joka kantaa itsensä terveellä tavalla itsevarmasti, niin voi myöskin niin kuin olla tosi viehättävä naisten silmin, vaikka se ei esimerkiksi olisi suoraan sun niin kuin normitaippia. Niinpä, ja tietenkin. Kyllä mä uskallan sanoa, että tuossa ulkonäössä myös korreloituu se, että helpostihan ihmisellä tulee, kun sä näytät hyvältä, että sä tiedostat se ja se nostaa sitä itsevarmuutta, ne kulkee käsi kädessä. Mä voin sanoa itsekin, kun mä oon nuorena ollut todella ylipainoinen ja sitä kautta mä olin myös tosi epävarma, koska mä sain tosi paljon kuulla siitä, kuinka ylipainoinen ja mä en ollut vähän. Mä olin siis todella pulleen huonokuntoinen poika, söin pelkästään herkkuja, pelasin, en pitänyt huolta itsestäni. Niin iän mukana sitten mä rupesin treenaamaan syömään terveellisesti ja sitä kautta mun ulkonäkökin niin kuin parani huomattavasti. Ja kyllä siinä huomaa myös, että kyllä ihmiset myös kohtelee sua eri tavalla sen perusteella, miltä sä näytät. Ja kyllä siinä on helppo myös tai paljon helpompi käyttäytyä itsevarmasti, jos sä pidät itsestä huolta, koska mun mielestä itsevarmuus silti pohjautuu jotenkin, että sä tiedät, että koska muuten sä oot narsisti, jos sä niinku ajattelet, että sä oot maailman kuningas, mutta se ei perustu mihinkään. Niin, sä poltat aamusta iltaa pilveä ja sä et tee elämälläsi mitään, et käy töissä, niin jos sä silloin oot itsevarma, niin sehän kertoo, että sulla ei ole päässä niin, kaikki. Niin, ei semmoista tavallaan, ei semmoinen vaikka pilveä polttava, himassa makaava, niin kuka viehättyy naisena sellaisesta. Ei puhuta susta. Mutta kuka niin kuin sellaisesta siis viehättyy, niin aika harva ihminen. Että kyllähän niin kuin naiset viehättyy aikaansaavista ihmisistä yleisesti ottaen. Ja kyllä mäkin niin kuin huomaan sen, että jos mä vaikka katson, että mun mies on ulkona tekemässä ulkohommia niin mä katson sieltä ikkunassa, nyt kun mä asutaan omakotitalossa, niin mä oon siellä, että okei, että sillä on tällaiset työhanskat kädessä ja sillä on tällaiset työkengät ja nyt siinä niinku tulee semmoinen oh my god, wow. Kohta se tulee hikisenä haisevana ja ottaa. Joo, että siinä on joku semmoinen tavallaan, että se tuo semmoinen toimeliaisuus ja kaikki sellainen tekeminen ja sellainen niinku kunnianhimoisuus ja sä saat asioita aikaan ja se niinku just mun mielestä kaikki juontaa juurensa siihen niinku terveeseen itse niinku varmuuteen. Mutta siis siellä pitää olla ne palaset just niinku kunnossa. Että jos et sä pidä itsestäsi huolta, niin mun mielestä silloin sä et voi olla edes terveellä tavalla itse varmaan. Että sen on perustuttava johonkin. Niin, jokaisen pitää olla mun mielestä, tai jokaisen miehen tulisi olla paras versio itsestään. Ei se tarvitse näyttää samalta kuin kaikki muut näyttää tai ei tarvitse olla joku salihirmu, vaan sä oot paras versio itsestäsi, mitä sä voit olla. Ja sä teet tavallaan kaikkesi sen eteen, että sä olisit paras versio itsestäsi. Koska silloin, kun sä oot paras versio itsestäsi, niin sä oot sitä myös toiselle.
Siis mä oon ihan täysin sama. Mä itse sanoisin mun mielestä toi itsevarmuus, enemmänkin kykenevyys on mun mielestä kuvaavampi tohon sanaan. Että mies on kykenevä. Joo. Niin, koska itsevarmuushan on mun mielestä se on oire siitä kykenevyydestä. Joo, se on totta. Koska sit, kun just sen takia meidän pitää keksiä tämä sana oikea itsevarmuus, kun sit se sellainen käyttäytyminen, niin kuin hei, minä olen niin itsevarmuus. Se ei ole sitä, mun mielestä mitä haetaan. Jep, just näin. Ja sitähän on, mä luulen, että tosi paljon nuoret miehet varsinkin, niin kuin just vähän niin kuin fake it until you make it tyylillä, niin kuin yrittää maalaa sen, että niillä on se postit-lappu siinä edessä ja sitten kaikki muu onkin ihan roskaa siellä takana tyyppisesti. Ja sitten tuossa on myös toi toinen puoli, että esimerkiksi silloin, kun on vaikka itse ollut jossain kohtaa sinkkuna ja deittailu, niin anteeksi, kun sanotaan ääneen, mutta on olemassa todella paljon hyvännäköisiä, ihan helvetin typeriä, tyhmiä miehiä. Että ne tavallaan onneksi ne on hyvännäköisiä, muuten niillä se aika huonosti menisi. Joo, mutta tavallaan kun sekään ei ole niin kuin, että ainakaan minä en koe ikinä ajatelleeni niin, että naisena se riittäisi, että mies nyt on tosi hyvännäköinen. Että ihan samalla tavalla varmasti niin kuin mies haluaa, että nainen on älyllisesti esimerkiksi lahjakas käymään hyviä keskusteluja, tavallaan niin kuin olemaan läsnä siinä arjessa, eikä silleen, että se on vaan se ulkonäkö, koska joo, se kantaa ehkä just sitä seksuaalisen vetovoiman osalta, mutta ei se kanna sen pidemmälle. Se voi olla joku fuck buddy case tai joku tämmöinen, mutta jos haluaa oikeasti kunnon parisuhteen. Mutta sitä mun on pakko kysyä tässä niin käyttäen tätä kaavioapuna. Onko se naisella, koska kun sä puhuit tuosta älystä, ja mä uskon, että vakavaan suhteeseen niin äly kumman vaan puolella on se juttu, mutta kyllä mä ainakin miehen näkökulmasta sanon, että äly menee ennemmin siihen, mitä sä haluat ihmiseltä, joka on viehättävä, että äly itsessään ei saa ihmisestä viehättävää. Niin jos joku ihminen vaikka ei ole fyysisesti, mua niin kuin ei vedä puoleensa fyysisesti, niin se, että hän on älykäs, ei tee hänestä yhtään viehättävämpää, koska niin kuin pahimmassa tapauksessa muutenhan mä voisin kiinnostaa miehistäkin. Niin, siis sehän olisi kauheita. Olisi. No mä luulen, että sulla ei nyt ole sen Kiitos. suhteen mitä häntä. Ja vaikka olisikin, niin se on ihan kiitos, ok. Niin vaikka olisit homo, Jaska, me silti rakastaa sua. Kiitos. Joo, mutta haluaisin kysyä, onko se naisilla sama asia kuin meillä miehillä vai voiko oikeasti, jos mies... Niin, kokeeko nainen miehen älykkyyden sellainen, että mä halun tota nyt? Jos joku niin ei vaikka hirveän komea, vaikka insinöörityyppi tulee, niin kuin yleensä insinööri on fiksu, niin tuleeko siinä vaan sen takia, että hän on fiksu, vaikka hän ei näyttäisi sillä tavalla niin kuin hyvältä? No kyllähän varmaan niin kuin tavallaan ehkä kunnianhimo on se, mitä mun mielestä naiset tykkää katsoa semmoista, että mies on niin kuin menestynyt ja se tekee asioita. En tiedä, onko älykkyys nyt semmoinen, niin kuin, koska älykkyyttä on mun mielestä monenlaista. Tunneälykkyys on semmoinen asia, mitä koen, että monet naiset haluaa mieheltä, mutta että just se, että ei se niin kuin, että jos sulla on tosiaan super hyvännäköinen maskuliininen äijä ja muuta, mutta sitten se keskustelu ei ole niin kuin yhtään älyllistä, vaan se on ihan kun sä puhuisit jonkun 15-vuotiaan lapsen kanssa. Niin, sitten pitää olla tosi hyvä niin seksuaalinen, muuten sinne mitään. Niin, tai siis yleisesti ottaen siitä häviää koko se hohto siitä ulkonäöstä myös niin kuin siinä kohtaa pois. Mutta mun on pakko heittää tämä, kun sä etit tuon tunneälyn, niin tää on tosi hauska, että moni nainen sanoo, että haluaa tunneälykkään miehen, mutta monesti sitten kun tulee se tunneälykäs mies, koska yleensä jos mies on tosi tunneälykäs, niin hän omaa myös niin kuin terveet rajat. Niin jos mä en sano, että kaikki naiset, mutta jos nainen on tottunut myös pelaa tietynlaisia pelejä, niin hänhän ei oikeasti ole sit valmis vastaanottaa, että tällainen mies ei katso näitä pelejä. Niin. Mua kiinnostaisi vähän tähän uuteen aiheeseen, mutta samassa aiheessa, koska mulla ei mikään muu kuin yksi asia mielessä. Nyt miehillä, aikaisemmin käytiin siinä jaksossa, juteltiin, että miehillä vakavaa parisuhteeseen on tosi tärkeä niin kuin sellainen viehätyksen toivomus, mitä ne ei niin kuin osaa sanoa, on se kunnioitus. Ja se esiintyy eri tavalla. Ja mulla itselle mä oon huomannut tässä itseäni tutkiskellen, että mä itse asiassa tykkään älykkäistä naisista, jotka vähän vittuilee mulle. Tiedätkö, koolaa mun bullshitin, koska sitä on paljon. Mutta sille nätisti. Eli että ne niinku aistii sen, milloin mä niinku pelaan, mutta nätisti. Koska jos ne vaan sanoo, vittu sä oot tyhmä, niin ei sittenhän mä oon silleen, no niin, mä lähden pois. Että se ei ole kiva. Ja tällä teit jutut, mitä mä mietin, että okei, minä preferoin, mä tykkään hirveästi näistä. Ja mä pidän näitä viehättävinä ominaisuuksina, mitkä eivät ole millään tavalla niin kuin ulkonäköön liittyviä. Niin tuleeko mieleen itselle, että miten sitten miehen näkökulmasta, että onko jotain vähän niin kuin sama, kun miehelle on niin tärkeä se kunnioitus, että kokee olensa arvostetuksi. Niin tuleeko mieleen, mitä nainen kokee, että okei, hei, toi mies on jo hyvän näköinen, mä koen seksuaalista vetovoimaa, mutta näitä treittejä mä haluaisin, että siinä on.
että se olisi niinku se, vähän niin kuin mitä mä en uskalla oikein sanoa ääneen, koska en mä voi sanoa, hei mä vaadin kunnioitusta, kun se pointti, jos se ei tule. Nykypäivänä se on jotenkin toksista. Niin, ja jos ei se tule luonnostaan, niin se ei ole tullakseen, koska se on vähän sellainen, että se on, saat säkin mitä mä tarkoitan, että sä annat sen, siis sitä ei voi vaatia, se pitää antaa. No, sama juttu se vittuilu, että se vähän seksikkäästi vittuilee takaisin, niin ei sitäkään voi vaatia, että hei vois älykkäästi. Ei vaan sen pitää tulla silleen, se pitää tulla itsestään. Mä tykkään ihan siitä samasta ja mun mielestä parisuhteessa pitää olla, niin kuin, tai ihmissuhteessa pitää oikeasti olla semmoista tavallaan semmoista tervettä toisen haastamista, koska niin kuin, sen kuuluu olla niin, että sit jos koko ajan ollaan samaa mieltä kaikesta tai muusta, niin ei se niin kuin ihmissuhteen, varsinkin parisuhteen, mun pitäisi koko ajan myöskin kehittää vähän niin kuin sua ihmisenä ja viedä sua eteenpäin. Niin sit jos se on semmoista okei, ja kumpikin on koko ajan samaa mieltä, niin ei se niin kuin ainakaan mulle itselle ole koskaan toiminut. Mutta mikä se sun kysymys se kunnioituksen, eli mua kiinnostaisi hirveästi, että kun nykypäivänä tuntuu ainakin musta, että se on niin iso tabu julkisesti, varsinkin sosiaalisessa mediassa sanoa, että hei miehet arvostaa aivan järkyttävästi ja pitää sitä niin kuin seksikkäämpänä treittinä, mitä naisilla voi olla, kun nainen on silleen, hei mä kunnioitan mun mielestä, mä arvostan mun mielestä, mun mies on niin kuin Jumalasta seuraava, tiedätkö, että niin kuin, et sit se mies on silleen, fuck ja mä yritän olla paras versio itsestä, että vau, mulle annetaan tällainen asema. Niin vähän niin kuin kysymys, että minkälaisen aseman nainen haluaa saada mieheltään, että hän on silleen, että fuck yeah, tätä mä just haluan. No siis ne on niitä pieniä mun mielestä eleitä asioita just arjessa, että tavallaan sä saat semmoista tietynlaista kohtelua esimerkiksi osaksesi, että sua kunnioitetaan, arvostetaan, availlaan jotain ovia tai mutta tämä on tämmöinen pieniä asioita mun mielestä, jotka luo seksuaalista vetovoimaa ja just sitä, mitä jokainen nainen niin kuin salaa toivoisi, että niin kuin mä taisin viimeksi silloin sanoa, että pientä semmoista prinsessakohtelua, niin kyllähän se on semmoinen asia, joka luo sitä viehätysvoimaa lisää, jos niin kuin nainen näkee, että mies antaa efforttia hänen kohtaan. Mä en tarkoita, että sun pitää joka viikko viedä jotain kukkia toiselle tai jotain, vaan se on just niitä niin kuin tosi pieniä arkisia asioita tai vaikka laittaa käden olkapäälle tai hipasee ohi mennessä tai niin kuin tämmöisiä pieniä niin kuin juttuja, varsinkin sille parisuhteen niin kuin kannalta. Että sua niin kuin huomioidaan, koska nainenhan haluaa aina tulla niin kuin nähdyksi. Ja. Nainen haluaa, että hänen tunteet nähdään. Nainen haluaa, että hänen esimerkiksi vaikka ulkonäkö nähdään, me ehostetaan itteemme. Ja vaikka me ehostetaan itteemme varten, niin totta kai me halutaan myös siltä vastakkaiselta vähän sukupuolelta. Vähän bullshit juttu, mä en sano, mutta samaa mieltä. Totta kai se itteensä varten, mutta kukaan pukeudu itteensä pelkästään. Ei pelkästään, mutta niin kun, no ainakin mulle tulee itselleni itsevarmempi olo, kun mä laittaudun. Halutumpi olo mun mielestä. No semmoinen, en mä tiedä, onko se halutumpi olo, mutta mulle tulee semmoinen parempi olo itselleni, koska mä koen, että mä näytän itse paremmalta, kun mä olen laittautunut versus se, että jos mä oon tukka pystyssä, paskanen paita päällä, niin faktahan se on ja se on ihan normaalia. Ja mä joudun sanoa itse ja se ei ole mitenkään negatiivista, sori kun mä keskeytän, että kun sanotaan, että se on muitakin varten, kun kyllähän niin kuin kaikki sosiaaliset asiat on jollain tavalla myös muita varten. Ja mä haluan tohon vielä, kun sä puhuit, että sulla tulee itsevarma olo, niin mun mielestä on tosi iso ero niin sanotusti maskuliinisessa itsevarmuudessa ja femiinisessä. Että mä näen femiinisen itsevarmuuden just sellaisena, että minä olen haluttu, että mä tiedän, että minä olen saalis, että minua, näin kylmästi sanotaan, mutta minua saalistetaan, että mä oon se palkintotyyppinen, kun taas miehen itsevarmuus on enemmän, mä olen kykenevä tyyppinen. Että se on mun mielestä hyvin erilaista. Esimerkiksi ei suurimmalla osalla miehillä itsevarmuus ei tule siitä, että he ajattelee pelkästään peiliä edessä, että minä olen niin komea, että joku nainen tulee ja ottaa minut. Eikö kuulosta aika femiiniseltä? Kyllä. Niin, ja siis onhan se ihan fakta, että totta kai siis kyllä minä ainakin ajattelen niin, että jos mä lähden treffeille mun miehen kanssa tai me mennään illallistamaan tai jonnekin, niin totta helvetissä mä haluan näyttää mahdollisimman hyvältä, koska mä haluan, että mies kulkee mun rinnalla silleen, että se voi olla silleen, että jumaliste, niin että joku katsoo joku toinen äijä siinä, että vittu tuolla on hyvän näköinen muija. Fakta. Niin. Siis silleen se mun mielestä menee. En mä tiedä, ajatteleeko kaikki naiset näin, mutta kyllä minä ainakin haluan niin kuin myös sille miehelle tuottaa mielihyvää siitä, että minä näytän niin kuin hyvältä ja hän voi, kulkisi varmaan ylpeänä muutenkin, vaikka mulla olisi tukka pystyssä, mutta tavallaan mun mielestä se on vaan taas semmoista miehen kunnioitusta, että nainen pitää itsestään huolta, mies pitää itsestään huolta. Kummallakin on omat tavat ja mies huomioi sen, että jos nainen on laittautunut kauniiksi tai muuta, niin hän muistaa ja hän muistaa kehua, että niin kuin
jos ajatellaan vaikka hyvää parisuhdetta tai mitä naiset haluaa parisuhteessa, niin kyllähän jokainen nainen toivoisi sitä, että mies sanoisi vaikka kerran jotain kaunista sitten. Ja sitten esimerkiksi, jos Niin nyt... kuin per päivä vai kerran vuodessa? Ei, mielellään per päivä. Että siellä niin kuin joka päivä tulisi niin kuin jotain hyvää ja sama homma taas kerran niin kuin toisinpäin. Mutta se, että myös sit vaikka sellaisina päivinä, jos toinen on siellä kipeänä himassa ja näyttää ihan kananperseeltä, niin sitten sanoo, että hei, et ihanaa, että sä jaksoit silti kipeänä laittaa noi tiskit, että sä oot tosi reipas. Niinku, Todellakin. ne on niinku tommosia pieniä juttuja. Ja sitten se on nimenomaan tärkeää, että se tulee siltä mieheltä, keltä sä haluat, kun tämähän on mun mielestä hauska sanonta, mutta mun mielestä tämä niinku pohjautuu totuuteen, että kriipin ja ei-kriipin ero useimmassa tapauksessa ei ole mitä tekee, vaan kuka tekee. Onko tässä perää, Helkky? On. Että jos se naapuri ukko huutelee sieltä, että kyllä saattaa, niin ahkera Helkku, kuule siellä pihaa siivoot, hyvä sinä. Tai puuhtylleri, että onpas sulla kiva niinku takalisto. Tai sitten jos sun oma mies, oletan, että sä koet omaa miestäsi kohtaan vahvaa vetovoimaa, jos te nyt olette yhdessä, niin... Vahvoja olettavia. Niin vahvoja olettamia. Nykyään ei saa kato olettaa mitään, mutta kyllä mä uskon, että se on hyvin eri asia. Joo, kyllä se on. Hei kyssäri, mulle tuli tällainen vastaan tuossa, pläräilen Tinderiä ja tälleen, ja sitten siellä oli kirjoitettu, niin kuin puhutaan aiheesta kuitenkin, mitä naiset haluavat, mutta eivät uskalla sanoa, niin mun mielestä tämä oli aika hyvin sanottu. Oli tälleen, että hei, mä kaipaisin, että niin kuin, siinä oli, mä en muista mikä se otsikko oli, mutta siinä luki, hänen oma tekstinsä oli, että vähän niin kuin, että tuu kampaamaan mun hiuksia ja sitten vähän vetämään. Ja sitten niin kuin, mä olin silleen, että no toi on aika sellainen niin kuin naisellinen tyyli sanoa mitä kaipaa, sanomatta mitä kaipaa. Kyllä. Niin miten te tulkitte? Mun mielestä mä olin ihan, että tämä kuuluu. Tuli heti, mä olin vaan, siis sydäntä pitää paikkaansa. niin. Se on vähän molempi puoli, että kaivataan sitä ehkä herkkää huomiointia ja muuta, mutta sitten samaan aikaan niin myöskin sitä, että mies osaa ottaa tavalla tai toisella erinäisissä tilanteissa niin kuin ohjat. Että puhuttiin sitten sänkypuhuista tai puhuttiin ihan niin kuin normaalista arjesta, niin se, että kyllä mä ainakin niin kuin koen esimerkiksi, että se lisää haluja, jos sä näet, että toinen ottaa vaikka koppia jostain arkisista asioista itse, että sun ei tarvitse edes sanoa niin kuin mitään ja sitten se tekee sellaisia tosiaan miehisiä niin kuin, tavallaan miehisiä niin kuin juttuja tai muuta, niin sulle tulee semmoinen niin kuin Ja, mutta menisiköhän se kuitenkin sitten ison kategorian alle tämän kykenevyyden? Eli tämä on itse mulle ihan oikeasti uusi juttu. Tämä kykenevyys sanana kuvaa vitsin hyvin mun mielestä, koska mä oon käynyt todella monen naisen kanssa keskustelua, ex-vaimoni kanssa myös, että miksi sä et ole parempi? Ja sitten mä yritän parhaani. Ja kaiken taustalla on se, että mä en ole vaan ollut kykenevä sille tasolle, mitä olisi toivottu. Mä en osannut handlaa asioita ja mä en osannut tuoda sitä, mitä mikä olisi saanut sen syttymään. Ja tässähän tulee se suuri haaste, että 20-vuotias tyttö syttyy paljon helpommin kuin 35-vuotias nainen. Et ehkä sen takia myös nämä 40 miehet on aikuislapset siis. Mähän on siirtynyt milfeihin, kaikille teille milfeille. Mä aikaisemmin ajattelin, että nuoret on, mitä nuorempi sen parempi. Nykyään mä oon silleen, no itse asiassa mä vähän preferoin vähän kypsempää. Mutta nehän vaatii paljon enemmän, jumalauta. Totta kai. Ja koska ne tietää, mitä ne haluaa. Siis sehän siinä on, että esimerkiksi sellaiset pelimiehet tai muut vähän vanhemmatkin pelimiehet, niin ne herkästi iskee parikymppisiä, koska niitä on helvetin helppo pyöritellä. Niin, ja se kykenevyys on siinä, niin kuin, että kunhan sä pystyt maksaa treffit. Kunhan sä pystyt maksaa treffit tai ylipäätään niin kuin tavallaan sä pystyt puhumaan toista vaikka pyörryksiin tai muuta, mutta se löytyy se, jo, niin, se check, juu. Mutta se, että loppukädessä sitten, niin onko se sitten matchi, niin en mä tiedä, aika harvoin varmaan esimerkiksi tosi isolla ikäerolla tai muuta, niin ollaan sitten ihan matchi. Ja siinä varmaan tulee se sama ongelma, niin kuin, että jos niillä miehillä olisi vähänkään aivoja, mä väikkaan, että niillä ei ole, koska mulla ainakin tulee se, niin kuin, että mitä helvettiä mä juttelen sen kanssa, että en mä jaksa nussia kuin pari tuntia päivässä. Niin että sitten tulee, toisaalta jos ei hengaa kuin pari tuntia päivässä, niin sittenhän se suhde on niin kuin match made in heaven, mutta mä kritisoin itse siis, en kovalla kädellä, mutta pikkasen, että mä en niin kuin itse pysty ymmärtämään sitä, että jos hakee niin kuin pitkää parisuhdetta, missä jakaisi elämää, että minkä takia sä haluat ihmisen, kenen kanssa et oikeasti älyllisesti koe sellaista jotain hyvää, mikä niinku tuntuu, että heitä on hyvä. Mihinkään. Ei. Mutta mua kiinnostaa tämmöinen, kun me tästäkin jostain jaksossa puhuttiin ja tehtiin
Riiliä. Tähän jako tosi paljon naisten mielipiteitä, niin nyt meillä on niin kuin ammattilainen täällä kertomassa meille, että miten asiat on, ja muistakaa, tämä on Tätä ei saa kysellä sitä. Niin, muistakaa, tämä on absoluuttinen fakta, että jos Helkki on eri mieltä, niin meidänkin pitää muuttaa mielipide. Mutta se meni jotenkin tällä tavalla, niin kuin alustetaan tarina, että puhuttiin, että naiset yleisesti ottaen arvostaa, kun mies valmiiksi tietää, mitä tämä nainen haluaa, ilman, että nainen joutuu kertomaan miehelle. Että ne haluaa sellaista itsevarmuutta. Siinä oli just sänkyesimerkit. Sänkyesimerkit provosoi aina ihmisiä, että miten se klippi meni, mistä jengi niin kuin pahoitti mielensä jotkut, että esimerkkinä, jos vaikka mies ottaa naista tukasta kiinni sängyssä, niin nainen ei halua, että hän joutuu sanomaan sen, vaan että se mies osaa tehdä sen, jos sanomatta, että he arvostaa sitä. Ja mä ymmärrän tämän kääntöpuolen sitten, että siinä tulee miehelle tosi vaikea semmoinen tietää, että okei, mutta on niin kuin paha teko, niin kuin, että jos hän ei oikeasti halua tätä, niin mähän on just syyllistynyt niin kuin, väkivaltaan. Todella pahaan väkivaltaan, mutta mä itse näen sen, että tämä on niin kuin tosi pitkään niin kuin, että osaa lukea toista ihmistä. Että on semmoinen tietynlainen, sä katot toisen kehonkieltä, jos toinen näyttää nauttimisen merkkejä, sä osaat lukea, niin nainen arvostaa, että mies ei kysy, vaan hän osaa lukea. Ja totta kai siinä kohtaa, jos sä alat tekemään jotain, mikä niinku tuntuu epämiellyttävältä, niin sitten nainen sanoo sulle, että hei, nyt ollaan ylitetty. Ja siinä kohtaa sä tietenkin, kukaan ei ole täydellinen, kuuntelet. Mutta onko se turn-offi, kun moni nainen oli silleen, että ei, kyllä he haluaa, että mies koko ajan kysyy, että onko tämä ok. Niin mulla on niin semmoinen kokemus, että naiset ei tykkää tästä. No siis... Mulla on oma kaavakin tähän. Joo, mä en siis, ei. Saanko nyt sun mies on, että saanko laittaa käden polvellesi? Joo. Saanko pussata sinua? Saanko riisua paitasi? Saanko laittaa huuleni sinun huulia vasten? Sä oot, Jasko, niin sopimaton jätkä. Mutta Sä vaan luulit, että mä sanon jotain muuta laittaa. Mutta nyt Helkky kertoo meille, että mikä on se oikein, mistä naiset tykkää? Mistä naiset tykkää? Koska jossain, me tiedetään se, että nainen ei tykkää miehestä, kuka ei puhu mitään. Eli joku kommunikaatio, ei voi vaan mennä ja ottaa. Pakko sanoa vähintään moi. Kyllä. Mutta jossain kohtaa pitää lopettaa verbaalinen kommunikaatio, vai? Ainakin siellä niin kuin missä se linjaus menee? Joo, siis kyllähän nyt ennen kuin sä hyppäät petipuuhiin jonkun ihmisen kanssa, jos nyt ajatellaan tämmöistä, että se olisi niin kuin uusi ihminen. Joo, vähän niin kuin, tai parisuhteissa, mutta harrastellaan ekoja kertoja. Niin siis ylipäätään se, mutta et kyllähän nyt niin kuin se keskustelu ehkä pitäisi käydä ehkä vähän niin kuin ennakkoon, eikä sitten siinä. En mä tiedä, mun on jotenkin kauhean vaikea samaistua tuollaiseen tilanteeseen. Mutta kyllähän se nyt niin kuin minun faktani tähän asiaan on se, että kyllähän sä haluat, että se mies nimenomaan ottaa ne ohjat käsiin. Se siis mitä olen keskustellut tyttöjen kanssa, niin voin sanoa, että naiset tykkää hyvin usein siitä, että mies osaa pyöritellä niitä siellä sängyssä ja osaa toimia erinäisillä tavoilla, osaa hyödyntää erilaisia asentoja, erilaisia tapoja tyydyttää toinen. Totta kai se nainen haluaa, että se mies ottaisi ne ohjat käsiin, koska onhan se ihan kauhea turn off. Ja sun jos kaverit se on ihan kaikki ei ole lahnoja. Tiedätkö, että siinäkin on myös se, kolikon toinen puoli. Juu. Mikä ei ole tarkoitus siinä enempää, mutta se oli pakko heittää toi vitsi, koska siinähän on vähän sellainen asetelma, että ainakin mun kokemuksesta, tää nyt oli huono vitsi, ei mennä sinne enempää. Okei, no niin. No mutta fakta on se, että harva nainen varmastikaan on myöskään lahna tai makaa vaan selällään, jos hän niin kuin tietää, että se mies osaa tehdä jotain tai se haluaa tehdä jotain. Mutta kun tämmöinen kahden kauppa on siellä sängyssä, niin siinä pitää kummankin haluta niin kuin toista ja pitää niin kuin olla semmoinen fiilis, että haluaa, että niitä asioita niin kuin tapahtuu. Valitettavasti mä en oikein osaa samaistua. Mä en ole pakko tuohon lahna-juttuun vielä mennä. Niin kuin mun mielestä niin kuin, nyt ei pidä sekoittaa kahta asiaa. Mun mielestä on niin kuin hyvin tärkeää, nyt asiantuntija minä olen täällä. Nimitin itseni, kun mun ymmärtääkseni kuka vaan voi olla seksuaaliterapeutti, niin mä päätin tästä, kun meillä on nykyään liikaa näitä kunnon tissiposki seksuaaliterapeutti. Me tarvitaan joku kunnon rehellinen niin kuin minä. Ja nyt mä unohdin kokonaan, mikä mun pointti oli, kun mä keskityin kehuihin. Sä puhuit lahnoista. Niin just näin lahnoista, että lahna on sellainen, joka
ihminen, mies tai nainen, joka vaan makaa siellä sängyssä ja on vähän niin kuin melkein kuin kuollut, ei reagoi mitään. Mutta jos sä olet vaikka nainen, ja pointti aika sama, mutta pointti, jos huomaa kaikista eleistä ja näin, että sä oot messissä. Niin se ei vaadi sitä, että sä heittäisit sitä miestä seinille, vaan se, että sä niinku reagoit niihin asioihin, ehkä päästät jotain ääntä tai jotain, niin onhan se ei ole lahna, koska siinä kohtaa sä niinku harrastat. Kyllä. Vaikea selittää, mutta että niinku sä viestit, että okei, sinun johtaminen toimii. Niin ja siis kyllähän tavallaan, jos nyt yleisesti puhutaan seksistä tai muuta, niin mun mielestä on tärkeää, että nainen myöskin seksin aikana niin muistaa sitä miestä erinäisillä niin kuin, tavoilla. Ja te tiedätte te kaikki, ketkä ette tee sitä. Pitääkö nimitellä? No mutta ei kun se on oikeasti tärkeää ja sitten myöskin se, että mun mielestä jokaisen naisen pitää oppia niin kuin nauttimaan myöskin siitä, että sunhan pitäisi nauttia myöskin siitä, että mies nauttii, koska mä voin ainakin sanoa sen, että mun mielestä se on niin kuin mulle itselleni semmoinen ihan totaalinen, kun mä näen, että toinen nauttii ja tykkää siitä, mitä mä sille teen tai muuta, niin se on niin kuin mulle myös itselle semmoinen, että mä alan haluta sitä miestä todella paljon enemmän ja sitten myöskin se vaikuttaa siihen kokonaisuuteen. Että ehkä niinku tommonen, jos puhutaan petipuuhista ja varmaan ongelmista siellä, niin se voi just olla sitä, että siitä puuttuu tavallaan se, että mennään vaan ja harrastetaan vaan seksiä, toinen makaa siinä ja sitten se on semmoista, että ei se tavallaan niinku, se niin vaatii vähän muutakin. Silloin se on vähän, mä kutsun sitä toisella masturboimiseksi. Niin. Ja se on hyvä sana. Se on hyvin ikävää. No se useimmiten suhde ei voi silloin hyvin. Joo. Että ei sekään niinku tavallaan, että jos sä nyt meet silleen ja sitten et ole ikinä vaikka ollut yhdessä ja sitten toinen vaan yhtäkkiä ottaa sut ja ei niinku, sitä tilannetta pitäisi niinku, miehen pitää osata lukea sitä tilannetta ja naisen tulee vastata siihen ja myös naisen tulee huolehtia siitä, että miehellä on sellainen olo, että nainen haluaa häntä, koska se on kahden kauppaa. Ja siitähän se niinku lähtee. Osaatko sanoa vielä, mä kommentoisin tuohon, mulla on siis oma kaava tuohon niin kuin, kommunikaatioon, mä kerron sen kohta, mutta ennen vielä tuohon kommunikaatioon, eli nyt mikä olisi sulla hyviä esimerkkejä, tulisi mieleen jo parisuhteessa oleva pariskunta, tai sitten ensimmäisiä kertoja harrastelevat ihmiset, että mitkä nyt selkeitä asioita, mitä pitää kommunikoida etukäteen, mitä olisi fiksu kommunikoida, koska mun mielestä tulee vaikka vähän hiuksista vetäminen silleen nätisti, niin jos sen kommunikoi etukäteen, se voi tuntua vähän, sen voi ehkä kysellä sivusta, että tykkäätkö yleensä tuolla teistä mutta jos sä oot silleen, hei sopiiko sitten, kun seuraavan kerran löydämme itsemme tuolta makkarin puolella, että minä vähän tukistan sua, niin se jotenkin sellainen suora kysymys, se ei sit luo mun mielestä sellaista seksuaalista jännitettä. Se on vähän sama kuin sovittaisi, että nyt harrastetaan seksiä, niin monesti se vähän niin kuin pilaa sitä niin kuin sellaista niin kuin jotain. Niin Pallo, sulle vähän, että mitkä kuitenkin, kun varmaan nyt joukkueasiat sitten on, jos sä oot antamassa kunnolla piiskaa toiselle, niin se nyt olisi hyvä jotenkin kommunikoida, että onko tämä ok, eikä vedä vaan vyötä, tiedätkö, solkea ja nyt tulee. Niin. No en mä tiedä siis. Viiski laittaa sut vaikeeseen niin paikkaan. Ei kun vähän, että missä se raja menee. Niin. Kuunneltiin viimeksi, mun mielestä mä en muista, oli tämä Alona heitti tänne, että häneltä kyllä pitää pyytää lupaa, jos pyllyä niin kuin nuollaan. Ja muuhan periaat, minä en ole koskaan pyytänyt, enkä tuu pyytämään. Ei mun mielestä se meni toisinpäin, että Niko oli sitä mieltä, että mäkin katoin sen riili, kun sä lähetit sen mulle. Mun muistaakseni se meni niin päin, että tässä miespuolinen henkilö Niko oli sitä mieltä, että lupa kysytään, ja tämä naispuolinen oli sitä, että eihän se nyt ole, niin kuin, jos me ollaan jo siinä tilanteessa. Voi olla, että mä oon väärässä. Mä väitän, että Alona sanoi just silleen, että hänen pyllyssä kukaan, mutta kuitenkin. Me pointti. Mutta pointti oli tämä, että niinku selkeästi on tällä teitä eroavaisuuksia, että hei näitä pitää kysellä, etukäteen jutella, ja sitten kuitenkin itse tilanteessa ei ole ehkä hyvä rupea pitkiä keskusteluja käymään, koska ne on kuitenkin sellainen, okei, haluanko mä tätä vai en. Ne olisi hyvä etukäteen. Tämä on niin outoa, koska mä en ole ikinä jotenkin ajatellut tätä asiaa, niin että pitäisi jotenkin, mä en niin ikinä ollut. Elikkä siis ei tarvitse minä en suomeksi. ole ikinä ollut tilanteessa, jossa joku on niin kysynyt multa, että onko tämä nyt ok. Toki se tarkoittaa, siis joku asiantuntija sanoi, että ei tarvitse kysellä. Niin, koska sä luet siinä tilanteessa sitä toista niin kuin ihmistä. Ja sitten jos jotain niin kuin, me alkaa mennä siihen suuntaan, mitä sä et halua, niin sä työnnät sitä toista pois. Tai oot siinä hetkessä, että hei, ei nyt tolleen. Ja mä ehkä tänään ei kakkosta. Tänään ei ole persepäivä.
No niin, Mutta mä ehkä luulen tästä rivien välistä, että ehkä Herkky ei sit vaan päädy sellaisten miesten kanssa. Ei, mutta joo. Herkky vaan päätyy miesten kanssa, jotka osaa. Just niin. Että ne miehet, jotka ei osaa, ei pääse edes pelaamaan asti. Ei pääse pelaamaan. Hei, mun pointtina vielä tuohon mun kaavaan. Mä oon todennut tällä, että teen maukumiskaavan. Eli kommunikaatio tapahtuu silleen, että sä katot, miten se toinen... annappa heille sellainen ääninäyte. Mikä se on se? Ei mä osaa. Mä joku sellainen, että mikä onkaan? Niin. Ja jos sitä tulee enemmän, se on hyvä suunta. Jos sitä tulee vähän, niin se on huono. Mistä me puhutaan? Ehkä Viiski on sittenkin se meidän terapeutti. Ääninäyte. Maukumiskaava. Ei, Älä ikinä sano tuota sanaa kellekään naiselle, kenen kanssa sä haluat sänkyyn. Ehkä siksi tämä podi alkoikin sillä, että Viiski ei ole päässyt. Ensitreffeillä kertonut maukumiskaava. Ei, mulla on tällainen maukumiskaava. Mikä sana sillä on? Ehkä sun kannattaa pysyttäytyä mun opeissa enemmän. Miaukumiskaava. Mikä se sana on, kun se tekee sellaista ääntä, tiedätkö? En mä osaa. Nyt tarvitsisi niinku naisen imitoinnin. Voihkinta. Voihkimiskaava. Joo, ei maukuminen, kiitos. Mä ajattelin, että se kissa maukuu. Mitä vittua? Mun loppu kysymykset. Maukumiskaava. Okei, mä en ikinä päästä sitä, mutta älä ikinä kerro kellekään naiselle. Sun maukumiskaava. Mä voin kertoa, kun eikö se jakson aiheena ollut nyt, että mitä naiset haluaa. Ne ei halua kuulla maukumiskaavasta. Ei ikinä. Okei. Pistää sitä ne ei halua. Sitä ne ei halua. Tämä ei ole se, mitä ne haluaa. Joo, mä lupaan, että mä en puhu maukumiskaavasta. Päästäänkö me tästä yli? Joo, jatketaan vaan. Oliko sulla joku kysymys? Ei kun mä kerron, se oli faktoja, vaan mä kerron, että tää on mun kaava. No niin, eli absoluuttinen totuus on, että älkää käyttäkö maukumiskaavaa. Kyllä, että ylipäätään yleisesti ottaen, jos Vincent ja Jasko on jostain eri mieltä, niin yleisesti ottaen kuunnelkaa Jaskoa. Se on yksinkertainen neuvo. Mutta ehkä me ollaan nyt niinku liikaa menty tällaiseen, niinku tänne, vaikka viehätys on vetovoima, tosi seksuaalisesti, me ollaan menty liikaa niinku siihen itse petipuuhaan. Jos vähän yritettäisiin palata, että kun pointti oli ylipäätään, että mitkä on niitä piirteitä, miten pääsee edes niinku siihen pisteeseen asti, että olisi mahdollista ikinä päästä, että mitkä nämä piirteet on miehellä. Ja kun me puhuttiin tuossa itsevarmuudesta ja ylimielisyydestä. Mun mielestä säkin oot somessa puhunut itsevarmuudesta ja ylimielisyydestä. Niin mulla on tämmöinen 3 niin kuin, miehen kaava. Se yhdistyy mun mielestä tässä tosi mukaasti. Niin kun puhutaan näistä kaikista ääripäistä kuin veli, unelmakumppani ja yleensä tämmöinen jännä miestyyppi. Niin tämmöinen unelmakumppani, hyvä mies, joka kohtelee naista hyvin, sillä on selkäranka, niin me puhutaan tällaisesta unelmakumppanista, hyvästä maskuliinisesta miehestä. Sitten minä monesti nykypäivänä, ehkä tietyllä lailla some koittaa maalata ja näin, mutta mennään enemmän tällaiseen niin kuin ylimielisempään mieheen, niin se on enemmän, tämä mies ei käyttäydy hyvin. Ja sitten kun on tämmöinen taas kuin velimies, niin se on niin sanotusti harmi. Mä en tykkää, kun ihmiset käyttää kilttimies. Mä teen vaikutusta, että me ruvetaan käyttää harmiton mies, koska kiltti ei ole huono asia. Kiltti on hyvä, mutta kun sä oot harmiton mies, niin siinä kohtaa se on ainoata, mitä sä voit olla. Koska monesti on käynyt niitä tilanteita, että joku mies ajatellaan, että miten sitten kiltistä miehestä, silloin kun se sai valtaa, tuli noin mulkku. Todellisuus on se, että hän oli aina mulkku. Hän oli vaan harmiton, niin hän ei pystynyt toteuttamaan sitä mulkkuutta. Ja sitten taas, jos sulla on niin kuin kykenevyyttä oleen aggressiivinen, niin sä voit käyttää sitä pahaa myös, jolloin sä oot tämmöinen niin kuin ylimielinen mies. Mutta jos sulla on kykenevyys olla paha, mutta sä valitset olla hyvä, eli sä niin kuin kohtelet ihmisiä hyvin, autat heikommassa olevia ihmisiä, sä käytät sitä sun niin kuin kykenevyyttä, niin kuin Helkyn sanojen mukaan, nostaaksesi muita ihmisiä ylös, niin se on mun mielestä niin kuin hyvä maskuliininen mies.
Niin mä haluaisin vaan erottaa nämä 3 miestä, koska monesti niin kuin näitä sekoitetaan keskenään, ei oikein tiedä. Ja mä selitin tämän tosi huonosti. Siis... Ei, sä selitit hyvin. Ja nyt kysymys kuuluu Helkky, asiantuntija. Kaikki menee tähän nyt. Tähän nyt on kohdalla. Sä voit pelastaa koko Suomen kansan, kun sä kerrot miehille, mistä he saavat kykenevyyttä lisää. No siitä, että he pitää itsestään ja elämästään ja kaikista elämän osa-alueista hyvää huolta, mutta että se oma pakka on ensin kunnossa. Ja sitten sä voit jakaa siitä myöskin niin kuin naiselle kunnolla. Mutta kyllä siis edelleen tervettä itsevarmuutta, se ja kaikki noita asioita, mitä puhuttiin silloin alussa, niin ne vaikuttaa vaan yksinkertaisesti kaikkeen siihen, miten nainen näkee sut ja näkeekö nainen sut sellaisena ihmisenä, kenen kanssa hän haluaa vaikka tehdä lapsia tai perustaa perheen tai niin luotettavana ihmisenä, että hän näkee, niin kuin, että kyllä ainakin niin kuin mä koen, että mä haluan mun parisuhteessa nähdä sen ihmisen niin, että olisiko mulla hauskaa sen kanssa vielä 20 vuoden päästä, kun me ollaan vanhoja patuja ja mummoja, no ei ehkä ihan vielä mummoja, mutta kuitenkin niin kuin vanhempia, onko mulla hauskaa sen ihmisen kanssa, koenko mä edelleen sitä viehättävänä niin kuin ihmisenä, vaikka sen ulkomuoto muuttuisi. Kaikki tämmöiset niin kuin asiat, että siinä on se niin kuin paketti kunnossa, koska nainen harvemmin, ellei se sitten tosiaan vaan haluaisi jotain seksiä tai yhden illan juttuja, mutta kyllä naiset yleisesti ottaen haluaa aina niin kuin niin 3 viikkoa kuukaudesta haluaa enemmän, sitten on se 1 viikko, kun käy se pelkkä. Ja niin kuin suurin osa naisista kuitenkin ehkä toivoo, että ennemmin siellä on semmoinen ihminen, kenen kanssa voisit jakaa just kaikkea, mitä nyt mitä pienellä otannolla voi sanoa. On toki poikkeuksiakin, mutta kuitenkin. Ja teoriahan on se, että monesti varsinkin nuoret naiset, ymmärtääkseni niin kuin, mitä ollaan sunkinkaan tehty tässä jaksoja, niin selkeästi käy ilmi, niin sekoittaa tämmöisen niin kuin, se on paljon helpompi sekoittaa tämmöinen ylimielinen narsistinen mies maskuliinisemman miehen kanssa, kun harmittoman kaikki, ne näkee, niin kuin, että hei, sä oot semmoinen, mä voin silittää sua ja sä tuut auttaa mua muutos. Mutta tosi moni nuori nainen sekoittaa niin kuin tämän ylimielisen ja vahvan maskuliinisen. Niin olisiko sulla nyt iän mukaan, niin kuin, miten naiset erottaisi nämä? No kyllähän sä loppukädessä sit siitä niin kuin käytöksestä ja siitä, että siis yleensähän tämmöiset kusipäääijät, niillä on helvetin kovat niinku puheet, mutta sitten loppukädessä niinku mitään ei tapahdu. Että jos sä huomaat sen, jos sä huomaat, ei puhu, mä katsoin sua, mutta mä en puhunut nyt susta. Ei saa tuo harmittomia maakomiskaavan jälkeen. Mä haluaisin, jos mulle tähän samaan ennen kuin jatkat, kun tuohon harmittomaan, kun eikö me puhuttu aikaisemmin, just oli tänään vähän lyhyempi ihminen harmiton kanssa. Että se, niinku, se oli maisteroinut tämän harmittomuuden. Niin että tavallaan kyllä mä niinku näen myös, että minäkin itse siis harmittomana miehenä, niin että kyllähän tätäkin kautta sitä, mitä kaikki miehet haluaa, voi saada. Niinku. Kyllä. Mutta yleensä tulee säälistä siinä kohtaa, joka ei ole hyvä. Siis mä oon erikoistunut säälipilluun. Mutta ei siitä sen enempää. Ja nyt mua kiinnostaisi vielä yksi juttu, joka taas puoliksi menee sinne niin kuin erottisempaan aiheeseen. Mutta tämä on niin kuin monelle miehelle jännä. Mä puhuin yhdessä meidän jaksossa, kun mä olin tehnyt tutkimusta, niin kuin oikeaa tutkimustyötä. Mä päätin joskus, ja mun mielestä niin kuin jokaisen miehen kannattaisi kokeilla tätä, että te opitte puhun naisille silleen, miten he tykkää, että heille puhutaan erottisesti. Mä tein siis täysin tutkimusmielessä. Päätin kuunnella naisten jonkun tämmöisen erotiikka-äänikirjan. Siis mä luulin, että se on oikeasti jotain, että mies vei minut, suuteli minua auringon laskussa. Mutta todellisuudessa oli jotain aivan muuta. Mä toisessa jaksossa olen imitoinut sitä, mä en pysty siihen enää uudestaan. Oliko siinä se maukumiskaava? Ei ole, mutta siis se oli... Unohda se maukumiskaava. Unohda maukumiskaava, sitä ei ole enää. Ei, se on nyt kuollut ja kuopattu. Mutta selkeästi me huomataan, että naiset, mikä on oikea sana englanniksi, on niin kuin dark traits, niin naisia jollain tavalla sytyttää tämmöistä. Sitten me voidaan katsoa niin kuin naisten keskuudessa tosi menestyneitä elokuvia, kirjoja, 50 Shades of Grey, tämä 365, ja sitten tämä uusin, joka on pahin näistä, minkä mä menin elokuviin katsomaan, mikä jotkut humisevat harjut suomeksi. Tämä on nyt joku nykypäivän 50 Shades of Grey. Siis mä en ole ikinä varmaan ollut niin lähellä, että mä poistun elokuvista, kuin mitä mä olin siellä. Siis
Mä oon kattonut kaikki maailman kauhuelokuvat. Mä en ole ikinä elokuvassa ahdistunut. Mä ahdistuin Ja tätä Jasko on elokuvaa käynyt katsoa. katsoa Brokeback Mountainin. Siis mä oon kattonut jopa molemmat Human Centipedet, joka niin kuin kertoo tosi paljon. Ja mä en ahdistunut siellä läheskään yhtä paljon. Mutta mun pointti on, tää nyt meni taas vähän kiertää juttu, mutta mikä siinä on näissä nimenomaan tällaisissa miesten pimeissä puolissa, koska niin kuin, Et miksi nainen kaipaa dominointia niin, 50 Shades käytännössä? of Grey siinä on kirjaimellisesti miljardööri, Kun joka ei tekee naisesta käytännössä seksiorjan, ja sitten 365 on se kysymys on, mafiapomo. mitä miehet ei tajua mun mielestä, ainakaan minä ja Jasko ei tajuta, että minkä takia se dominointi, kun se ei se vaikuta edes turvalliselta. Ehkä se vaikuttaa. Ei, mutta ei se vaikuta ainakaan. No Herkky ainakaan kertoo No meille. ei se välttämättä vaikuta silleen niin kuin suoranaisesti, jos ajatellaan silleen, niin ethän sä ajattele, että no niin onpas toi turvallista, jos sä rupeat puhumaan sitä tälleen ääneen, mutta sehän siinä on, että kun sulla on turvallinen ihmissuhde ja sulla on turvallinen ihminen ja sellainen ihminen, kenen kanssa sä voit sängyssä esimerkiksi olla 110% oma itsesi, niin sit sä pystyt semmoisen ihmisen kanssa niinku kokeilemaan ja tekemään sellaisia asioita ja ne tuntuukin, niinku, koska ne on vähän semmoisia kiellettyjä juttuja ja sitten ne on turvallisia samaan aikaan. Se turvasana on siinä se tavallaan niinku lisänä. Et mä joskus luin jonkun tutkimuksen siitä ja näin, mä voin ehkä itsekin jollain tasolla samaistua tähän, että jos sä oot kokenut itse joskus esimerkiksi vaikka jotain ikävää seksuaalisesti, seksuaalisen hyväksikäytön, niin kuin mä oon kokenut nuorena, niin periaatteessa sitten tavallaan esimerkiksi kun sä sängyssä saat semmoista, että sua saatetaan ottaa vaikka kurkusta silleen nätisti kiinni niin, että ei sitä satuteta ja sä luotat siihen toiseen ihmiseen, niin se on itse asiassa jotenkin tosi korjaavaa. Tai silleen, että jos toinen ottaa ne ohjat ja tekee sen ja sä voit luottaa siihen, että mulle ei nyt tapahdu tässä tilanteessa mitään niin kuin pahaa, niin hyvin useinhan niin kuin, esimerkiksi, mä en muista mikä tutkimus se oli, mutta mä luin joskus sitä, että monesti esimerkiksi naiset, jotka on kokenut tämmöistä, niin ne saa korjaavan kokemuksen siitä, koska ne pystyy turvallisessa tilassa kokemaan, että tavallaan joku mies niin kuin tekee heille ns. Niin kuin hyvää ja heillä on hyvä olla siinä niin kuin tilanteessa. Että se on aika hurjaa. Tai saatteko te kiinni niin kuin Mä tästä? saan täysin ton kiinni, koska Joo. just se, että kun sulla on vahva tunnekokemus johonkin tilanteeseen ja sä luulet, että se aina tarkoittaa tätä. Juu. Mulla on itsellä toiseen aiheeseen sitä avaa, mutta on ollut just ton tyyppisiä. Ja sitten mä ehkä haluaisin vielä sanoa se, että tavallaan se maskuliini ja feminiini energia just, että eihän kaikkihan ei varmasti semmoisesta niinku tykkää tai muuta ja en mäkään sille joka kerta halua mitään sellaista, mutta joskus, kun sulla on se turvallinen hyvä ihminen siinä, kenen kanssa sulla on se seksuaalinen kemia, niin sitten kun se mies vaikka vähän ottaa just tukasta kiinni tai muuta, niin siinä ehkä niinku tulee se maskuliini, feminiini puoli, että kun kuitenkin naiset monet tykkää siitä, että heidät niinku otetaan tai mä en oikein tiedä, mikä siinä sitten on, mutta Tulee siinä periaatteessa, että sä tajuat, että toinen on kykenevä olemaan paha, mutta hän on silti hyvä. niin, juuri tämä. Sä sanoit sen nyt tosi hyvin ja se on niin kuin todella siis seksikästä mun mielestä. Ja kun siinä on se turva nimenomaan, että sä et pelkää sitä, että just toi, että jos ensimmäistä kertaa tosiaan jonkun kanssa vaikka joku nainen ois ja sitten se mies samoin tein tekisi niin mä uskon, että siinä voisi tullakin Ei just olisi semmoinen, hyvä että ei kokemus. enää ikinä, se ei olisi hyvä kokemus ja se myös niin kuin tavallaan, vaikka mies just haluaisi vaikka semmoista, niin mä voisin ehkä miehille antaa sen ajatuksen siitä, että jos sulla on tällaisia fetissejä tai sä tykkäät siitä, niin odota, että te pääsette siihen tilanteeseen siellä sängyssä, että se tuntuu siitä naisesta turvalliselta ja oikealta, koska jos sä ekaa kertaa rupeat höykyttämään sitä ympäri ämpäriä nappaat kurkusta kiinni, niin mä veikkaan, että sitä toista kertaa ei koskaan tule. Vähän Et niin kuin toi pitää tulla- maukumiskaavan niin. kertominen. No vaikka nyt sitten Toisia treffejä ei tule. Niin, toisia treffejä ei tule. Mutta että kyllähän niinku naisella tavallaan se henkinen puoli, mikä siellä on, että hän kokee olevansa haluttu ja tavallaan naisilla kestää pidempään päästä siihen miehille. Nyt ehkä paneminen kuitenkin on panemista, se on vähän erilainen asia. Niin sitten tavallaan niinku naisilla kestää pidempään päästä siihen semmoiseen niinku oikeaan tunnetilaan ja muuta. Mutta sitten tavallaan se seksi voi olla puoli jos toisin paljon nautinnollisempaa, kun sä maltat ja pikkuhiljaa tavallaan niinku tiet niitä asioita sinne. Tuo oli tosi hyvin kuvattu. Mun on pakko lisätä tuohon, tuli mieleen tuossa, kun sä sanoit, että miehille paneminen on pelkkää panemista. Ja monella on toi uskomus. Ja mä oon sitä mieltä, että keskimäärin miehet on varmaan, mä en sano, että ei ole naisia, jotka ei ole, mutta keskimäärin miehet on kykeneväisempiä silleen ajattelemaan vaan, että paneminen on pelkkää panemista. Mutta mä uskaltaisin sanoa, että parisuhteessa, kun
valitettavasti mun mielestä niin kuin seksittömyys parisuhteissakin on lisääntynyt tosi paljon, niin mitä mä oon kuullut itse ihmisiltä ja lukenut kokemuksia, ja jopa mullekin on tullut niin kuin somessa yksityisviesteillä mieheltä, että miten korjata tämmöinen tilanne, että kun hän on suhteessa, jossa hän ei saa seksiä, niin kirjaimellisesti se seksi on yksi iso työkalu, että sä koet, että se sun puolisos arvostaa sua. Joo. Ja kyllä mä uskon ton täysin. Ja siis mulle tuli se mieleen, että mä joskus postasin itse asiassa tästä. Mä sain silloin tosi paljon palautetta naisilta, koska mä postasin siitä, että kun syytetään usein vaikka mediassa, että nainen ei anna tai nainen ei tee sitä sun tätä, että nainen ei anna tarpeeksi seksiä, niin on hyvä myös muistaa, että jos nainen ei anna sulle tarpeeksi seksiä, niin se syy on myös siinä miehessä. Täysin, koska täysin. Siinä kohtaa, jos nainen ei halua sua, jos niin kuin, kyllä mä haluan mun miestä niin kuin koko ajan tyyliin, niin jos et sä saa siitä suhteesta niin kuin tarpeeksi jotakin, tai sä et tule huomioiduksi sun tunteita tai ei huomioita, sä et koe, että sua kunnioitetaan, sua just ei niin kuin huomioida niillä, tai mies ei vaikka pidä itsestään huolta, että hän antaa itseensä vaikka repsahtaa niin kuin täysin ja vetää kaljaa koko ajan tuolla sohvalla, niin ei se nainen siinä kohtaa, niin kuin, ei se ole se naisen vika, jos ei se nainen halua seksiä, vaan silloin se on tavallaan se ongelma, niin kuin, joka pitäisi ratkaista, että mistä se johtuu, että nainen ei halua, koska jos nainen on rakastunut, jos nainen kokee miehen oikeasti haluttavana ja mies kohtelee häntä hyvin ja niin edespäin, niin kyllä naisen luontoon kuuluu se, että hän haluaa miestä. Siis mä oon sun kanssa täysin... Mä haluan uskoa tuohon, vaikka mulla on vahvoja kokemuksia kyllä. Mutta mä haluan just tähän heittää, mun mielestä tää on niinku loistava esimerkki. Ja mä yhdyn, niinku, että kukaan ei luule, että mä oon Helkynkään eri mieltä. Mä oon täysin sitä mieltä, että miehenä se on sun omalla vastuulla, että sun nainen haluaa sua, ja sä et voi syytellä sun naista. Mutta mä haluan myös sen verran sua pikkusen haastaa tässä, että meillä on myös todella paljon miehiä sillä saralla, jotka edelleen antaa kaikkeensa naisen eteen, mutta ne joutuu vähän sellaiseen niin kuin friendzone-tyyppiseen. Ja mä uskon, että sä voit allekirjoittaa, että nämä friendzone-tyypit monesti antaa kaikkeensa sen naisen eteen, mutta silti jollain tavalla se kipinä vaan siitä puuttuu. Ja joskus suhde alkaa vaikka sillä, että sä oot enemmän tällä viehätysasteikolla. Sä panostat paljon ja sä et missään kohtaa lopeta panostusta, mutta jostain syystä sun viehätys vaan laskee, jolloin niin kun joku sanoo, no sit sun pitää vaan tiskata enemmän, niin se nainen alkaa halua sua ja sit se mies alkaa imuroimaan ja tiskaa enemmän. Sit se miettii, no ei se nainen kyllä edelleenkään halua mun kanssa. Niin ja siis kyllähän niin kun taas kerran ehkä välillä mä itse huomaan sen, että mua itseä ärsyttää se, että somessa esimerkiksi joka paikassa myöskin ollaan silleen, että miehen pitää tehdä sitä sun tätä ja miehen täytyy olla ja miehen pitää ja blää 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 blää, kun edelleen parisuhde on niin kuin kahden kauppa. Että eihän se voi mennä niin, että nainen vaatii koko ajan mieheltä enemmän ja enemmän ja enemmän ja se mies ei saa mitään niin kuin tavallaan takaisin siitä myöskin seksuaalisessa niin kuin mielessä. Et edelleen mä oon, niin kuin, mitä on keskustellut jotenkin miesten kanssa tästä, niin se on oikeasti faktaa, että esimerkiksi tosi monet miehet kaipais naiselta sängyssä erilaisia huomio-osoituksia, että ne tekis niin kuin jotakin aloitetta johonkin suuntaan tai muuta, että se ei ole aina, että mies tekee. Miehen pitää tehdä, miehen täytyy olla näin, vaan se, että sen pitäisi lähteä myöskin totta kai siitä niin kuin naisesta, että ei koko ajan mies tee, koska kyllähän miehelläkin siinä kohtaa tulee se, että no en mä nyt jaksa tehdä tässä edes enää yhtään enempää, kun ei toi nainen syty niin kuin mistään. Ja sitten sen suun avaaminen, että jos siellä on parisuhde tai muu, niin mun mielestä kaikesta pitää niin kuin pystyä puhumaan, että jos siellä oikeasti tulee tilanne, että sitä seksiä ei ole vaikka tarpeeksi tai muuta, niin suu auki. Puoli jos toisi. Siis sä oot niin taitaa puhua näistä aiheista. Juttu, mä oon samaa mieltä. Ja sen takia mä aion vielä pikkusen haastaa, koska mun mielestä sä oot niin älyttömän hyvin vastaan näihin. Nyt meillä on mies. Ja hän on just ajautunut tähän tilanteeseen, että hän tekee edelleen kaikkea, ja hän avaa sen suunsa. Ja sitten se nainen vastaa hänen, no ei mun ei vaan tee enää mieli niin paljon. Ei se tarkoita, että mä en rakasta sua, mutta silti se mies tekee omasta mielestä. Selkeästi jotain puuttuu. Eli joku sieltä viehätysasteikoa puuttuu, mutta hän omasta mielestään on tehnyt kaiken. Ja se nainenkaan ei oikein osaa sanottaa, että mitä se jotain on. Niin mitä saa naisena, kun nyt täällä on monta miestä kuuntelemassa, jotka miettii, mitä mä teen, mä oon jumissa tässä tilanteessa, mitä minä teen?
No mä kysyisin siltä niin kuin naiselta tai palaisitte niihin, että onhan se kipinä joskus ollut, jos sä vaikka oot parisuhteessa, niin on siellä joskus ollut se kipinä. Mutta jos on sanonut, että mä oon vanhentunut ja... Niin, no, mutta jos se kipinä on siellä joskus, niin sittenhän pitää niin kuin palata tavallaan juurille siitä, että miksi se kipinä on siellä silloin aikanaan ollut, mistä se on lähtenyt, miten se on siihen tullut, miksi se kipinä on siellä ollut ja miettiä, että miten siihen tilanteeseen päästään niin kuin takaisin, että mikä asia on muuttunut tavallaan niin kuin siinä välissä ja ihmiset muuttuu ja parisuhteet muuttuu ja kaikkea ja sitten sehän siinä just on ehkä, että ihmiset lähtee sitten herkemmin noissa tilanteissa hakemaan vaikka sitä, että no niin, onko ruoho vihreämpää aidan toisella puolella. Ja sitten fakta on siinä, että sä oot jonkun aikaa, uutuuden viehätys saattaa olla ihan jeppis ja sitten sä oot taas saman ongelman äärellä, että se ei edes muutu harvemmin siitä. Niin mä sanoisin, että pitäisi paneutua siihen niin kuin ongelmaan ja lähteä vaan purkaamaan juurisyyhyn, että mistä se niin kuin johtuu, koska yleensä siellä on aina joku syy, niin kuin mikä voi olla, että oman kokemuksen mukaan esimerkiksi, jos mies antaa itsensä repsahtaa tosi vahvasti. Mulla on käynyt silleen itselle, että mulle on tullut glow-appi, mä alkanut pitää itsestäni huolta tosi vahvasti aikanaan. Ja toinen on sitten tavallaan istunut tietokoneella ja vetänyt kaljaa tai muuta ja niin kuin repsahtanut ulkona ja muun puolesta, eikä ole pitänyt itsestään enää huolta. Niin sitten siinä on niin kuin tullut tavallaan se, että okei, että... Huono niin kuin, toi on tärkeää. niin sitten siinä on tullut se, että tavallaan niin kuin, mä oon vaikka alkanut saada huomioon hirveästi jostain muualta ja sitten toinen on taas repsahtanut ihan totaalisesti ja sitten siinä on tullut semmoinen, että apua, että olisiko tässä nyt niin kuin jotain, että ehkä tämä ei toimikaan enää. Ja siis jostainhan ne tunteet tavallaan tulee ja ne on myös ihan inhimillisiä, mutta niistä pitäisi pystyä puhumaan. Ja tavallaan se voi olla tosi vaikeaa, niin kuin, no mutta se on pakko. Mutta se on siis pakko. Tuommoisissa tilanteissa, varsinkin pitkissä parisuhteissa, niin sun on niin kuin pakko pystyä puhumaan muuten se on vähän niin kuin tuhoon tuomittu. Joo. Niin, ja sitten just se, että niin kuin, totta kai eihän kaikki parisuhteissa välttämättä aina ole pelastettavissa, ja jos koko seksielämä on kuollut, niin ei sitä nyt kannata seksittömyyttä sitten kestää montaa vuotta. Mutta jos niin kuin kannattaa sitä perisyytä miettiä siellä, koska siellä on aina... Niin kuin on olemassa aina ongelma ja on olemassa aina ongelman ratkaisu, niin kyllä mä ainakin semmoisena hyvin sitoutuvana ihmisenä, niin mä mieluummin niin kuin käännän just kaikki. Se ei ole aina, puhuttiin toisessa jaksossa siitä, että se on aina hyväkään asia, että sä käännät kaikki mahdolliset kivet ja kannot. Mutta sit sä et ainakin voit sanoa, että okei, hei, että mä tein kaikkeni, että mä yritin kaikkeni ja mä en tehnyt mitään vaikka typerää. Mä en lähtenyt paneen tai pettää jotain toista. Koska siinä pettää niinku itsensä, jos tekee tollaista. Sä niinku menetät oman identiteettisi, koska mä oon itse aina ajatellut niin, että sä et petä pelkästään vaan sä petät koko oman identiteetti. Kyllä. Ja jälkikäteenhän jää aina käteen ne oppitunnit. Et muuten sä et tuossa olisi tässä asiantuntijan roolissa. Kyllä. No sanoppa muuta. Tarpeeksi virheitä tehtynä, niin pystyy puhumaan. Hei, siinäkin on hyvät puolensa. Mutta silleen se menee ja mä voin sanoa ihan suoraan, että en mäkään ole ollut niinku mun elämän aikana kaikkia parisuhteita, jos mä mietin, niin minäkin olen tehnyt helvetisti virheitä. Tyhmiä virheitä ja vähemmän tyhmiä virheitä ja muuta, mutta mä olen niistä oppinut. Ja sen myötä tavallaan todennut sen, että en halua tiettyjä virheitä toistaa parisuhteessa. Ja tavallaan mun mielestä jokaisen naisen sekä miehen pitäisi, joka on parisuhteessa, niin pitäisi koko ajan myöskin olla valmis kehittämään itteensä ja kehittämään sitä parisuhdetta yhdessä, koska niin pitkään kun te periaatteessa olette päättänyt, että me mennään vaikka läpi harmaan kiveä ja teillä on sama suunta ja niin kumpikin haluaa kehittää itseään ja olla paras versio itsestään, niin sitten ne asiat tavallaan niin kuin seksi ja keskustelut ja kaikki mahdolliset asiat, niin kyllä ne sieltä niin kuin lutviutuu myös silleen itsestään, että ei se pitäisi olla niin kuin liian vaikeaa myöskään. Ja niin kuin mä oon myös, mun mielestä sä tosi hyvin sanotit tämän ja kyllä mä itse on, niin kuin mulla itsellä on tämän ikäiseksi ainakin mielestäni hyvinkin pitkä parisuhde, että ollaanko mä 13 vuotta ollut, mä en tiedä kauanko, niin kyllä mä itse omalla kohdallani ja uskon, että wifi ajattelee ihan samalla tavalla, että minä haluan olla paras versio itseäni, mutta myös sitä toista varten. Kyllä. Tuolla on niin kuin maailma täynnä miehiä, jotka haluaa mun naiseni. Ja jos mä päätän, että mä rupean polttaa pilveä aamusta iltaan enkä pidä huolta itsestäni, niin miten mä voin olla, mun pitää miettiä, että jos mä olisin toi nainen, olisiko mulla mitään syytä valita minua itseäni? Ja jos mun vastaus on ei, niin siinä kohtaa mä oon aika epäreilu, jos mä oletan, että hän valitsisi mut. Ja mun mielestä niin kun moni nykypäivänä asettaa liikaa standardia, mä haluan, että toinen täyttää tämän kriteerin, mä haluan, että toinen täyttää tämän kriteerin, mutta sitten ihmiset ei pysähdy tarpeeksi miettiä, että hei, olenko mä ihminen, jonka kanssa toinen voi... nämä kriteerit, mitkä mä asetan toiselle ihmiselle. Näin, että
miksi joku haluaisi jakaa mun kanssa elämänsä, että onko mä sellainen ihmisenä, niin mun mielestä niin jos jokainen katsoisi tuon enemmän itsensä kautta, niin lopputulos olisi kaikkien kohdalla parempi. Joo. Kiitos Helkky, kun vierailit taas meillä Kokkästissä. Ei mitään. Ja tervetuloa taas uudestaan. Kyllä. Pistäkää kaikki Helkyn kanavat seurantaan. Heljä Keiju. Tuuli ja Somen ABC. Ja pistäkää meille Spotifyssa 5 tähteä meidän kanavat seurantaa. Kiitos.